tervetuloa täällä tänään ohjelman pariin. Keravaa ravisteleva outojen tapahtumien aalto ei ota laantuakseen. Seuraavassa reportaasissa lisää aiheesta. Lukio-opiskelija Santtu Puntti. Täällä ilmeisesti ole kaikki ihan kohdillaan. No ei ole. Haluatko ihan vähän avata? No siis, me oltiin tulossa koulusta. Me oli viimeisenä aineena historiaa. Ja me tultiin kirjastoon ja sen jälkeen se hyökkäsi Törtsän kimppuun. Törtsän? No, Törtsä. Tai no Tero. Mutta me kutsutaan sitä Törtsäksi, kun se on vähän törtsä. Kyllä sä tiedät. Enpä voi väittää. Mutta mikäs nyt sitten oikein hyökkäsi Teron kimppuun? No taide. Näin täällä. Taide hyökkää. Taide ei todellisuudessa ole tarttuva tauti, vaan elämänlaatua parantava ja mielenkiintoinen harrastus ja mahdollinen ammatti. Lisätietoja saat sivustolta www.taidehyökkää.fi.